Hollannin, oliko 8 parhaat maastopyöräreitit täällä, niin lähdetäänpä kokeilemaan. Teselistä terveisiä. Tultiin Teseliin ja tässä iltaa aurinkoa ja tuolla missä kirkko näkyy, niin siellä on meidän majapaikka ihan vieressä. Yes, ja vielä sen verran, että Texel on siis, kirjoitetaan Texel ja on Hollannin suurin saari. Eli olemme saarella. Kyllä. Lähdetään katsomaan mitä löytyy. Yes. Moi moi. Moikka. Katsotaan minkälainen polku tämä on. Pitkästä aikaa maastopyöräkyyti. Joo, meillä on e-bikit. Ensimmäistä kertaa sellaisetkin pelit kokeilussa. Täytyy sanoa, että aika miellyttävää tämä sähköavusteisuus tässä. Aika syvä on tää ura, meinaa koko aika polji ottaa tonne silta maahan, että joutuu sitä katsoa. Silta, pitkospuut, Huhhuh. Otti vähän sydämessä. Sen saa kiertää jos haluaa. Ylämässä ainakin auttaa näppärästi. Sä olit siinä. No niin, katso Pitkän ajan jälkeen maastopyöräilyä. Mitä pusiikko tarjoaa? Kannattaa pitää väliin vähän se, että yes. kun ei tiedä mitä täältä tulee. Pehmeätä hiekkaa. Joo, ei tää on moksiska. Hyvä. Just tuumaan, että pakko laittaa istuinta alemmas. Tässä on kovempi pohja. Ottaa tästä reunasta. Totta. Mutta pakko yltää jalkaa vähän paremmin maahan. Mene. Pehmeä. Hyvä. Yllättävän paljon dyyni rantahiekka.
vastapasta. Sillä lailla. Niin sanotusti luonto tuoksuu ja siinä on virallinen karttamerkki. Tuolla on tuossa. Eli me ollaan nyt lähellä sitä oysterhanttauspaikkaa. Ei ole, toisella puolella saarta on se. Täälläkö se oli? Niin. Jes, niin oli. Se oli tuolla. Mutta nyt on sininen polku ja musta polku. En tiedä, onko kyllä nyt värillä mitään väliä, mutta tästä niin kuin lähtisi kahteen eri suuntaan, eli kumpaan suuntaan vaan haluaa hetkinen nyt niin kuin mennä. Pitääkö tuohon nuolta niin kuin nuolen suuntaan seurata? Ei kun mä luulen tonne päin. Juuri näin. Ei tästä tänne. Niin kuin pitääkin, täällä polku jatkuu. Katsotaan. Lasten leikkiä kun laittaa vähän vaikka ekomoodi päälle. Mitä? Lasten leikkiä vaikka ekomoodi päälle. Älä! Just ajattelin, että pitäisikö meillä ollut tämmöiset itselle. Loppuu se omalla voimalla treenaaminen. Joo, enpä arvannut, että täällä päästään rällää mettä. Aivan ihanaa. Eikö oo? Pitkästä aikaa. Silvis. Joo, kyllä me tullaan vetämään nämä maastopyöräreitit. Jump ois tässä ees. Täh? Ois jumpikin. No nää on sen verran raskaita, että tää ei oikein lennä varmaan, vai? No kohtahan se nähdään. No hyppäshän se. Joo, kyllä se kun se ois vaan vauhtia ottanut, niin oishan se tullut.
Eikö oo siisti? Täältä tullaan. Helppo lasku. Ja kun se sanoo, että tää on vaativa. Älä! Niin missä se vaativa on? En mä tiedä, ei oo. No se on tämän tasaisen Hollannin vaativin reitti tämä. Mikä on Mutta täällä on mäkiä, meillä se on helpompi kiva. kuin Suomen helpoin. Ei oo ihan etujousista parasta luokkaa tässä nyt. On kyllä sairaan siisti. Todella siistiä. Ihan super. No niin, joko sä oot sähköpyöräfani? No valitettavasti kyllä nyt aika kovastikin alkaa tuntua siltä. Kotona kun mennään luomulla, niin pitkin juurakoita ja kivikoita, niin on pikkasen eri juttu. Toisinaan poveri loppuu just ihan ylämäkeen maastossa, niin tän kanssa ei loppu. Se pääsee. Pitää silti muistaa vaan vaihteita pitää kuitenkin samalla tavalla. Totta, juu. Jaha, se oli sellainen pätkä. Et hypännyt yli. Ei. Sittenhän täällä Hollannissa on Tässä on tällaistakin. se hauska juttu, kun täällä on keskellä mettää päällystetyt vaanat. Siis tavapilarille. Tällä lailla satsataan. Pikkupunkki. Ihania! Siinä on taas joku merkki. Onko se Tänne. niinku vasemmalle? Jep.
Joo. Mistä kohtaa se lähtee? Siinä missä on pisto. Siinä. Tuossa. Tuolla oli jättänyt tuon ketjun suojaan. Joo. Täällä tulee varmaan eniten nousua, mitä on ikinä tullut niin kuin meidän lenkin aikana Hollannissa. No, niin yhdellä pikkulenkillä. Todella. 100 kilometriä kun ajat, niin ehkä 300 metriä on nousua. Olisi pitänyt laittaa ihan urheiluvaatteet. Ois pitänyt. Ja sykevyä. Tiukka mutka. Hyvä. Taita. Noin. Noin. Ennenkin tehty MTB. Kyllä. Ihan paska tää keula. Kuulet oikein kun jousi hankaa tuolla putkeen vasten. No ihan totta. Joo, ja sitten siellä on irto-osia tai jotain. Hirveä Pitäisikö huomenna olla yhteyksissä sinne Mä liikkeeseen? vaan sanon, että sitten kun palautaan, että kannattaa huolattaa Tsekata. Niin, mutta voithan sä siitä soittaa. Enkä soita, kun sitten pahimmillaan, jos ne on nyt ainoat, niin mä saan joku mummopyörä. Niin, aivan. Että mennään sitten loppuun asti tälle. Yksi ainut huono puoli on tässä. No. Ei näe maisemia. No, mitä sä olisit ollut mettäsiimeksissä nähnyt muuten? Sitten kun ei ole mettäsiimeksissä näkyy peltoja. No se, mutta... Mähän kysyin, että oliko täällä mitään sanottu tylsää. Niin, tietyt osuudet, joo. Toivottavasti tää kestää. Vau! Wow. Tämmönen vähän siltamainen tässä paikallisen kosteikon yli. Ja kun sä sanoit, että täällä on jotain tabletoppeja, niin mä luulin, että täällä on niinku oikeesti joku bike park alamäki. Että... Älä! Mutta se oli ilmeisesti vaan ne jotkut ojien ylitykset, mitä oli tehty siinä. Menit sä muuten sen sillan yli vai siinä heti alussa? Mikä oli semmonen niinku... Sinne ylös ja alas? Niin. En mennyt, kiersin. Kiersit, joo. Joo, ihan tukeva oli. Joo. No silleen, jos on kallellaan nämä puut sisäkurviin. Niin sit se kyllä vähän tekee ahtaammaksi. Tekee tähän pientä ahtautta. Mut ai että on siistiä. Oh. Siitä on joku hetki, kun on viimeksi ollut. Sitten kohti Oysterin metsästystä niinkin. Että kohti Oysterin metsästystä. Kohti Oysterin metsästystä. Let's see. Kato maissia. Näyttäis olevan. Joo, tällä vaan. Sitten kohta tulee 90 asteen käännös vasemmalle. Ei muutakin. En oo.
Ja sanoppa uudestaan mitä oli, kukkia ja Niin, vähän tuulee. Kukkia tossa en kyllä tunnista kukkia, eikä ole kyllä tulppanipeltojen näköisiä, mutta kauniin näköistä on selvästi poimittu myyntiin. Kyllä. Hello, hello. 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 So beautiful horses. No niin. Eli suoraan vaan. Kö? Suoraan vaan. Tuolta pääsis rantaan, siitä et pääse. Mistä pääsee? Tuoltako? Täällä ollaan hanttaamassa oistereita ja täytyy sanoa, että mä tämmösen... Yksi on tässä jo aukinainen, sitä ei tietenkään käytetä. Tää on tiukasti kiinni ja mä jatkan tätä oisterihanttausta. Heitä se avonainen pois ja aukaise se kiinni oleva, niin päästään pois. Joo, mutta mä kerään tässä nyt muutamia. Täytyyhän sullekin olla maistia. Älä kuvittele. Sitä paitsi yksi juttu vielä, niin, Hollannissa saa kerätä äyriäisiä 10 kiloa omaan tarkoitukseen, mutta tarkoittaako se kuorineen vai ilman, niin sitä en tiedä. Oho, täällä olisi tosi iso ollut. Mä sain sen auki, eli väänsin tästä päädystä ja nyt sitten katsotaan, että onko tää mitenkä elävää vai kuollutta. Näin, oi että täällähän on mehevä tappaus. Ihan niin kuin täällä olisi kyllä itse asiassa hiekkaakin, kyllä vaan. Ja niin kuin näkyy, niin se on kiinni. Sullahan on vettä. Se on kiinni tuossa noin. Ja mun on pakko huuhtasta. Se on kiinni tuossa itsessään, paitsi nyt sieltä lähti niitä liemiäkin pois. Tää nyt ei varmaan mennyt ihan oikeaoppisesti, kun... Ja sitten katsotaan, kun huomenna on vatsaoireita niinkö? Kai siellä kuuluu olla hiekkaakin aina välillä. Koska kai ne jotain siellä syö. Vai mitä? Kumpi se on se syötävä? Tuo on niljaus tosta, mutta sehän pitäisi liemineen ottaa. Mutta kun täällä on niin paljon hiekkaa, ettei mua kiinnosta ottaa tota hiekkaa kyllä lorauttaa suuhun. Tuoko se on? Tuoko se oli? Se on tää, mutta... Mikä siellä toisella puolella? Mutta se toisella puolella on samanlainen palanen. Mutta... Se on meidän juustonveitsen. Ei kai siinä auta. Joo, siis mä ajattelin, että tää on turvallisin vaihtoehto. Ainakaan tää ei haise oudolle. Kyllä sä saat sen pois siitä. Elikkä tällä pitää katkaista se jalka irti. Jalka. Nyt se on irti. Hyi vitsi. Ei tää ainakaan pahalle haise. Kyllä mä nyt tän ajattelin kulauttaa tässä. Tällä sitruunallakinhan voi itse asiassa huuhtoa tätä. Anna se veikki mulle. Ei muuta kuin bon appétit. Ei muuta, mutta kun näitä hiekanmurusia. Muuten maistu samalla kuin ravintolasta. Ihan hyvä. Mutta anteeksi kun... 100 varmasti en maista.